Aha. Toivottavasti tässä pelissä, mutta ei ole paljon tämmösiä näpytysjuttuja. Minä en tule pääsemään tätä läpi sitten. Mitähän kello on, kun hältä kellokin löytyy. Tää välillä juo jotta. Täällähän on jokunen laiva noin muutenkin varikolle, kun karikolle mennyt. Minun laiva ei ollut ensimmäinen, eikä viimeinen. Tai eihän se minun laiva ollut, kun tuolla Laran laiva. Mikäli ei ollutkaan nimeltäisi. Okei. Tässä pitää ilmeisesti jonnekin mennä, jotakin tehdä. Art Gallery. Oi lää, tipahas sinne perhänä. Pitäisköhän tonne hypäillä? Kuoleekohan sen, jos sinne menee? Mä vähän luulen, että kuolee. Jätetään menemättä. Katellaan tuolta päin. Aha. Elikkä sieltä osa on päässyt. Elikkä pitää ehtiä jälkiä toisista, eli elojääneistä. Ja veikkaukset pystyyn, kuinka monta kertaa kuollaan. Se kapenee muuten vielä. Älä tipaha perkele, minua ei oppi jännittämään itsekin. Et sä nyt enää voi tipahtaa sitä, no niin huh. Okei, katsellaan. Näkyykö muista jälkiä? On muuten aika siisti paikka, niin kun crashata ihan tämmöisen sivunoottina. Okei. Missä se oli se vene tuolla? Elikkä tonne alas pitäisi varmaan jotenkin päästä. Miten tässä tallennetaan? Siellä on lentokonekin tommonen. Tästäkin tulee losti mieleen. Elää tipaha perkele. Niin miten se tallennetaan? Mä en tiedä. Tää on rakentamalla rakennettu. Joo, sitä mä sit mietin vähän, että tonne varmaan pitää. Crap. Au. Ei, mä rupesin kahtomaan ihan väärää kohti, missä sinä ohjat lukkee, mutta... Ei, tähän siinä näköjään pitää sitä painella. Jump up, elikkä move up and press rally to jump. Okei. Okay. Mitenköhän mä pääsen tonne päin sitä menemään? Liikutaan varmaankin tonne. Jump across. Move right and... Ota kiinni sieltä, hyvä huhu. Varo! Minähän sitä kyllä ohjaan tässä, mutta nyt sitä ei muut pääse käyttämään enää. Mä edelleenkin kyllä mietin, että kuka se tyyppi on siellä luolastossa. Siellä. Kuka jahtas meitä?
jonka takia mä en kuolinkin sen kiveen alle. Missä tästä josta vihjeitä mukaan löytyy? Onko mä kiivetetty tuonne? Ei. Älä hyppää, perkele. Wall scramper. Okei. Okei. Päästiinpä ylös. Sam's pack. Missä? Missä on se Samin mikä tämä reppu? Sam! They must have come this way. Tyhjä. Tyhjä, ei kamera löyty. Tulitikkakkuja. Sam? Roth? Can anyone hear me? Minkä se kamera? Elikkä tuonne pitäis mennä niinkin. Saanko mä täältä mitään tavaraa? Missä täällä nyt jotta paperilappujakin oli? Mä muuten unohin tämän kokonaan, että... Mä en päässyt takaisin tonne menemään. Niin, että tota... Jotta paperilappujakkihän täällä piti kerätä. Aha, okei, okay, Coastal Forest. Mä luulin, että mä teen virheen, mutta enpä mä tehnytkään vissinkään. Take shelter from the storm. Elikkä pitää varmaan mennä. Mitenköhän tässä muuten ne tehtäviä vaihdetaan? Aha, okei. Okay. 4% on tehty ja en ole saanut vielä mitään aikaiseksi. Tää onhan tää kuitenkin niin... Joku on ollut aikaisemmin täällä. No, olisit pessy niitä käsiäsi ensin, ennen kuin ruppet juomaan sitä. Is anyone listening? Please respond. Kylmä on toisella. Ei oo ääniä. Tai ääniä kuuluu, mutta ei semmosia ääniä, mitä se haluu kuulla. Tää mulla on nyt tulitakutahan mulla. Yks. No just. Ja sammuu kuitenkin. Ei. Okei. Okay. Joku siellä 34 jotakin. Mikä siinä lukee? Katsotaas. Ei, mä haluun kahtoa nämä. Mikä se nyt kahtelee sitä? Aa. Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's Lara Croft. For the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous okay. Himiko, mythical sun queen, and ancestor of yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Mm. Lara,
You know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. Kuka sä Rotto? Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. Ja, on samaa mieltä. My reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place is a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this no is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? Aha, nyt ollaan katsottu se. Katsottu se video. Siitä ehkä pitäisi ottaa muistaakin ehkä kenties. Ehkä. I can't just sit here. Woman versus wild, search for food. I've got... Katsotaas, okei. Okay. Se on tuolla, on tuo, minne pitää mennä. Mistä nyt tähän dokumentteja löytää? Onko täällä... Me tulin tuolta ilmeisestikin. Jotain noista elukostakin mainittiin. Oho, okei. Niitä pitäisi kiinni ottaa, mutta millähän minä niitä kiinni otan? Miten tässä kyykkyy mennä? Au! On muuten ollut jonkun aikaa tuo tuolla. Tuonne ylös. Tuossa on muuten... Tuossa on... Pitäisköhän käydä katsomassa ensin, onko tällä sisällä kettä. Tuskinpa siellä on, tai mitenkäpä sinne pääseekään edes. Tuosta ovestahan sinne kai pitäisi päästä, mutta... Can't hunt with my bare hands. I need to find a weapon. Elä, tipu. I can do this. Okei, mitähän sitten tehdään? Mitä vittu sä teet? No tää vittu, se on kyllä koko ajan tippumassa jonnekin tää me Lara. Ukko on ollut tuolla vaikka kuinka kauan, mutta tuo on tuo puusta tehty. Puusta tehty tuota... Mitä? Okei. The key to using any weapon is focus.
Elikkä mun pitäis löytää tota, niin siis tota puu, mikä tää on, jousini on. Mikä tuolla on tuommoinen? Käyväs kahtamassa uudesta. Tuolla, mikä tuo on tuo? Tuo on se niinku sanonut, että tuo on valaukainen, vai pitäisikö siihen ampua? Mitenkö se oli tuosta? Joo, mitä mä niinku sitten tein? Aa, totemen. Tuo noita pitää tuhota. Okei. Minähän päin mun pitää mennä? Ahaa, se muuttui tuonne tuo. Käyn vähän kiertämässä. Mä oon kiertänyt tämä jo varmaan täältä. Just näin, tää on tää paikka. Ja tota... Mä tulin varmaan täältä. Joo, täältä tuli. Mitä sitten täällä on? Mennäänköhän me niinku oikeaan suuntaan kyllä mennään, ainakin täältä kautta. Mut enpä mä täältä... Aha! Oh. Mistähän mä näen paljon mulla on mitäkin niinku... Tuossa on joku tommonen. Some kind of container. Who left these behind? Onks tää niinku, mitä siinä on, onko GPS caches? Okei. Okay. GPS caches. Mitähän se tarkoittaa? Mennään sitten tuolta kautta. Tuolta noin. Tuolla on joku luota. Aha, document viewer. It happened again. Okay. Kosuke. He was on gate duty last night. No one heard anything. And this morning, they found his helmet. Nothing else. No tracks of his leaving. No blood. No... Ei jaksa. Onko tosta? Okei. Okay. Huh, selvä.